No niin, semi kipeä olo, mutta pakko tehdä jotain. Tuntuu siltä, että pitää päästä luontoon, niin käydään katsoa pääkaupunkiseudun isoimmat luolat. Ja musta tuntuu, että ne ei ole kovin isoja, mutta katsotaan. Jes, eli ensimmäinen luola on Espoossa Nepperin luola. Tää on pitkä, mutta ilmeisesti tosi jotenkin kapea tai vaikea, sit siellä on jotain eri korkeudella juttuja, mutta käydään katsoa millainen se on. Ja toinen minne mennään tänään niin on Kallion luola Vantaalla. No niin, ollaan Espoossa asuttu. Tässä on kyllä lähellä, että ei ole kovin luontomeiningi. Tää on tää nyt luontoa, mutta nyt on taloikin. Ei siinä. Parkkipaikkoja on tässä ihan lähellä. Ja luulen tietäväni, missä toi on, toi mestari. Lähdetään käppäilemään sinne. Hieno keli kyllä, mutta tää pitää vähän. Täällä on asutus niin paljon, ettei vitti mennä hengen piholta. Tää vähän kikkailla. Mulle pitää mennä tässä metsän läpi, mutta sen verran jäi polut vaan, että en olisi ehkä halunnut. Katsotaan monta kertaa, mä pannutaan. Jumalauta, tää on liukas. Ei. Sää on makea kyllä. Ja ei oo mikään superliukas. Mutta nyt mä annetaan sen verran ylhäällä, pitää melkein löytää alas. Tuolla alkaa jo Pitkäjärvi näkymään. Pitkäjärven jäät. Sitten vielä kun päästäs. Luuletseni kopaut tässä. Sitten vaan ei muuta kuin metsää. Ja täältä löytyy kallioseinää. Sen verran mä tiedän, että tässä on jossain ylhäällä kans semmonen taso, missä on luola. Sinne pitää niin olla oikeesti jotain skillejä, että pääsee ylös. Makeen näköinen kallio. Nyt vaan yritetään etsiä meille luola. Voimalta lähestyy juttui. Tosta ainakin alkaa tuommoista pientä tunnelia. Luolan tynkyy. Samaa tuolta löytyy. Tää on makeen näköinen. No joo. Kyllä tänne kannatti ehdottomasti lähteä tulemaan. Siis nyt onkin nää jäät on ihan upean näköiset. Veikkaan, että kesälläkin täällä on jotenkin helpompi liikkuu, mutta myös ihan nähtäviä juttuja.
Eli tässä nyt näkyy tätä luolahommaa tuot perältä. Pääsee varmaan ahtautumaan jonnekin. Teuskuti liukasta. Joo, ja sinne se jatkuu. Jostain syystä ei kiinnosta lähteä ahtautua. Plus on jäät vatta tai tästä. Tuossa ton jään yläpuolella näkyy tommonen aukko. Se näkyy jotain tägeikin. Niin sieltä löytyy kans tunnelia. Eli jos tonne pääsis jotenkin järkevästi kiipeämään turvallisesti, niin sieltä löytyis lisää vielä. Makea mesta. Seuraavaksi kalkkikallio. Ei tässä nyt ehkä semmoista luolafiilistä ollut mitä haki, mutta tää oli silti siisti. Siisti homma. Mä ajattelin, että luolat on semmoisia, ne vaan kävelään sisällä. Tää oli haastavampaa. Matkustaan kohti kalkkikalliota, eli Vantaalle. Tässä ei ihan hirveästi pitäisi olla kilsoja välissä, mutta kuten tiedetään, niin suunnistustaitoni ovat olemattomat. Täällä menee itse asiassa hyvin polkuihin. Mä luulen, että kesä oli jeppis, ja varsinkin jos olisi varmaan just seurannut tätä polkua ja mennyt vähän pidemmän kaavan kautta, niin ei tarvinnut liukastella niin paljon. No niin, nyt ollaan Kalkkivuoren tiellä. Ja Kalkkikallio on tuossa oikealla noiden asuntojen takana. Ja täältä pitäisi löytyä Kalkkivuoren kuja täältä ihan perältä, josta sitten pääsee ymmärtääkseni tuonne Kalkkikallion suuntaan. Ja sieltä meidän tarvitsee löytää Ketun luola niiden mesta. Siellä on muitakin, mutta tää on se isoin luola. Siellä on jonkinnäköinen polku. Nyt on jonkin sortin näkemys, miten me päästään tonne Kalkkikalliolle. Vähän haastava, että tässäkin otetaan asutusta, jos pitää mennä pari tontin välistä, niin sieltä löytyy joku polku ehkä. Joo, mä luulen, että tosta vaan polkuu pitkin. Niin. Eli siis täältä jostain tässä löytyy Ketun luola. Tässä on suht tiukka sisäänmeno, mutta ihan siisti sitten sisältä. Katsotaan kuinka paljon lumi on estänyt sitä. Tää niinku blokannut sitä suuaukkoa. Täältä alkaa jotain kallioja näkyä. Löytyy ainakin polkua. Mä luulen, että täältä löytyy se mestakin. Ei ole vielä löytynyt. Urkin tuossa vähän lisätietoa, niin siinä olisi kelo. Kelo päällä. Ja lounaisrinteessä. Eli mä mielestäni olen lounaisrinteessä. Niin. Katsotaan, josko me se täältä löydettäis. Mulla mä kävelen sen ohi jo kertalleen.
Mun niinku veikkaus, että se on tässä. Ainakin noiden koordinaattien mukaan, mitä mä löysin tuolta, niin se olisi tossa. Niin tänne me joudutaan vain kesällä uudestaan. Ja katsotte, tässä on muita vastaavia, mutta kyllä noin on niinku just se. Joo. Ei siinä. Uudestaan kesä. Ja jos teillä on jotain niinku kauempana, jotain hienompia luolakohteita tai muita, niin laittakaa viestiä tai kommenttia, niin mielelläni käysin tsekkaamassa. Tänään ei oikein päästy minnekään sisään, mutta ehkä seuraava kerran. No niin, semmonen. Tällaiset hiukset mun nykyään. Tätä. Semmonen reissu. Ei nyt mitään supermenestymisiä, mutta enpä ois ilman luolametsästystä lähtenyt yhtään minnekään, niin kiva, että tuli ulkoiltua. Ketun luola käydään kesällä katsomassa paremmalla ajalla. Ja mennään sit oikeesti sisään sinne, että muuten tää oli ehkä päässä oli erilainen kuva kuin mitä sit todellisuus oli. Mut siistii silti, käykää ulkoilemaan ja eipä siinä. Seuraavaa seikkailua kohti. Hei hei!